todella niinku oma valinta, sitä tuntuu. Ja penkissä on paljon mukavampi olla ja katsotaan tapahtumaan siinä kommentti. Alkaako nyt ole? Kato! Miks ajakin on tällainen? Homma on aika hyvin kuessa. Joo, tämmönen alkukasettikin tähän näin, vaikka mä oon tällä lailla oltu jo puoli tuntia. Pistä se kasetti pyöriin nyt. Ai sä et oo saanut Miikalta lupa. Meillä on tuolla... Tota kutsutaan pätsäämiseksi. Pätsääminen tarkoittaa sitä, että tökitään kaikkia pilvoita lähirveästi kaikkiin reikiin. Nyt Miika harrastaa sitä. No nyt se tuli jo valookin ja... Nyt on ledilamput tarpeen, on käyty ostamassa jostain Eurosoppenista tommonen hieno ledilampu, mikä batteri kestää 48 vuotta. Se on ihan tarpeellista, ettei vaan sitten lopu kesken batterit näistä ledilampuista. Tota näin, niin... Joko kasetti pääsee pyöriin? Tää on mennään niin räjähtävä lähtö, ei ikinä ole näin räjähtävää lähtöä. Enää puhuttu kuin pommi tulisi räjähtänyt sitten vaan. Nyt tulee se kasetti.